Mistä sen fiiliksen, kun on vähän syyspäivä on satanut ja muutenkin vähän väsyttää. Se tekee mieleen tulla karomatolle ja laittaa vero päälle. Ei perhana jätkää. No niin, Väinö. Hyvät naiset, herrat, tämä on ennätystehdas. Nyt lähtee kottinen Amerikka heitto. Noin. Mä oon kautta, se näyttää hyvältä. Ei! Joo, lähtee paljon paremmin. Jou! Kato, otti. Mä oon järjestänyt tänään yllätyssynttärit mun hyvälle friendille Sepille Silver River -seikkailukeskukseen. Mut eihän yllätyssynttärit oo mitään ilman pientä jäynää. Mä pelataan ja jännittää. Terve! Mua jännittää hotelli. Mua jännittää. Miks tää jännittää? Tai mä ajoin jonkun päältä. Mä löysin tää sun eksän tästä suojatieltä. Mä hirveen oon tsekkaa. Kuvittelen, että jos mun itelleni nyt joku soittais, mä ostanon just vittu 500 tonnia auto. Sitten joku mun hilavit kotityttöystävästä. Moikka! No se on se Roosa tässä eiliseltä. Mitä sä haluat tässä puu ympärillä? Vittu, että on sydämessä. Mä lähdin tästä just kotoa. Mä vähän niinku ajoin kolarin. Joo, mä tosiaan. Tuu äkkiä, koska... Joo, niinku... Se melkein pilasi. Voi, vittu mikä ajoitus äijät. Auto on tossa. Me ollaan täällä piilospuskas. Jäntä. Äkki, menkää. Tervet. Läppä oli! I hate you guys! Ei! This is good acting. Hyvä synttäriä. Hyvää syntymäpäivä. En hauskaa ollenkaan. On te! Tämä oli Danielin idea. Me lähdetään pelaa paintballia ja saunomaan synttäreiden kunniaksi. Sattu niin saatanasti olla tänne panoksi. Ei, Otto sanoi, että ei satu, mä kysyin jo. Ja sä valehtelet. Sattuiks ne? Noniin. Se on vähän niinku aina tuurista. Mulla on Westside. Tää on loppuisen bisseliitkeminen, että minä pitää tuhota nämä vastustajat. Tää on meidän villikortti, me ei juoda bissejä, me tuhotaan aivan totaalisesti. Juuri näin. Paina liipasinta, kuuluu pieni ääni. Huomaatte. Miten tätä pidetään? Eka erä, lipun ryöstö, yhdestä osumasta kuolee. IGL on Otto Jalonen tässä ja PMK Sapphita mukaan default hauskoon, moro hanska kompuja smoothi. Yläte! Otitko sä ottaa heduun? Otto! Ai! Osu! Vittu, sä ammuit mua! Mä hiilon, mä hiilon. Noni, mennä. Noni! Loppu se vittu kämppiminen! Itse tää kämppää. Osu! Suoraan perseeseen! Mitä? Mitä se on? 4-0. Kolmas näppi. Mitä sä otteet? Momentti. Ottaa se pienä! Osu! Tai noin, viimeinen erä. Osu, otta! Jee! Tää oli taktinen rundi. Mä menin pränkkäämään Sepin tänään, niin annetaan nyt yksi ilmanen. Oh my god, sattuu! Onneksi olkoon. Kiitos. Toi sun synttärilahja. Kiitos! Elikkä Silver River. Tänne pitää hauskaa, täällä on siis vaikka kuinka paljon enemmänkin aktiviteetteja kuin nämä. Me tullaan varmasti uudestaan, oli meidän superhauska tetti. Sitten mennään saunamaan! Kyllä tähän peliä suuri. Mä vaihen kanavaa tässä kohtaa. Tuu, tää on kyllä välttä. Mikäs? Otto, tuut sääkin nyt koittamaan. Mukin. Mulla on vähän huono olo, pakko se koittaa. Huono olo, laata menemään! Pää sattuu. No niin, sit rappi freestyle battle, aiheena CSGO. Mitä sä pelkäät? Meitsi tulee B-hopille moraa selkään. Pistu alas! Sä anna mul mora selkää, mä vedän harakiri. Mä tuu anta takasi sul mun karambitil. Rento meininki, meitsi kävelee pilvil. Mä oon ihmetellyt, pelaksä toi huivi vittu silmil. Wow. Tuu munka mirree, joudu kärrämään. Tätä wannabe global eliitti. Ei kuka kuullu, mitä se selitti. Sano sulla vaan 200 € moraa. Oikeesti hima siitkee, vittu mietti, oispa omaa. No riime alkaa taas tippumaan. Mua pituttaa, sä et osaa
savu ikkuna. Se on totta. Tiesi, toi viime rundi oli ehkä floppi. Meitsi on semmonen seksikäs homokokki. Wow. Ja toi oli mun paras shotti. To the rap mobile. To the rap mobile. Hyvät rappibattlet ja sillä lailla, mut me ei loppu autostakkuun. Väijät! Tuli moikkaa pikkuvelin liedon asemalle. Kello 12 ja kaikki nukkuu vieläkin. Ja mikä onkaan kivempi herätys kuin... Kurro. Toi mä sun kahvikin. Kiitos. Boat trip with boys! Boys only. Hei, vähän enemmän energiaa. Boys only! Siellä on vettä veneessä. Se on kolo. Puri. Oh, oh. Puri sua. Go back to freedom, my child. Go breed and have fish parties. Whee! I think I should call her. Lehdet ovat tippuneet, Christian. Meidän täytyy haravoida. Ta-ta-da! Good work! Sun pitää hypätä tohon. Minun korkealta. Älä tee sitä! Tee se! Älä hyppää! Hyppää! Wakanda forever! Yeah! Nää on taas niitä juttuja, mitä on vaikea selittää jollekin, ketä ei ymmärrä, kuin tyhmiä me ollaan. Mielenkiintoinen näköistä rekvisiittaa. Sanotaan nyt vaikka tultiin jumppaamaan. Ei saa katsoa alas! Holy shit, tää on korkea! Mä katon vielä alas, mä katon... Hyvi! Maisemat on ihan kivat. Ai sä et näe tälleen. Morjesta! Moi! Moi! Me ollaan tänään testaamassa, miten vesimeloni käyttäytyy, koska tää on yhtä kova kuin ihmisvauvan kallo. Miten nää kestää silloin sen kotona tapahtuneen kaatumisen. Tykätkää kanavasta ja seuratkaa meitä Facebookissa @kuinkahullujuttu.com ja nyt lähdetään koittamaan. Äsken oli aikuisen paikalla, niin että taas vaan paikalla. Eikö se voi jopa hyppää, kun se on niin pehmeä? Voi olla. Oi hyvä. Jos se vauvan pää osuu siihen pöytään, niin voi käydä kalpaten. Hekka! Ti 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 ti